Fix-It Pro-tuotteen ansiosta naarmut eivät ole enää ongelma. Tätä fantastista naarmunpoistoainetta on myyty yli 1 miljoona kappaletta ja se on uskomattoman helppokäyttöinen. Fix-It Pro ei peitä naarmuja vain pinnalta, vaan tunkeutuu todellakin syvemmälle. Korjauksesta tulee pysyvä ja se tapahtuu käden käänteessä. Fix-It Pro kestää pesusta pesuun haurastumatta, himmentymättä ja katoamatta. Fix-It Pro poistaa naarmut ja jäljet auton väristä ja mallista riippumatta. Fix-It Pro toimii ja siksi se on USA:n eniten myyty naarmunpoistoaine. Autosi naarmut ja jäljet häviävät käden käänteessä. Fix-It Pro on nopea, helppo ja pysyvä tapa korjata naarmut ammattimaisesti. Tämä on tuote, jota me kaikki olemme odottaneet, mutta joka on ollut vuosikausia vain ammattilaisten käytössä. Nyt se on kuitenkin kaikkien saatavilla. Fix-It Pro on kynän muotoinen ja uskomattoman helppokäyttöinen. Sitä on nopea käyttää ja tulos on upea ja kestää pesusta pesuun. Nyt sinun ei enää tarvitse palkata kallista ammattilaista auton naarmujen poistamiseen. Fix-It Pro poistaa naarmut käden käänteessä ja saat ammattimaisen ja pysyvän lopputuloksen. Fix-It Pro-tuotteen nopeatehoinen aine täyttää naarmut ja sulaa yhteen lakan kanssa väristä riippumatta. Tuloksesta tulee täydellinen. Fix-It Pro-tuotteen ansiosta vältyt tuhlaamasta aikaa, vaivaa ja rahaa erilaisiin aineisiin, hiomatarvikkeisiin, kiillotusliinoihin, vahoihin ja muihin auton huoltotuotteisiin. Riittää kun vedät käytännöllistä Fix-It Pro-korjauskynää naarmun suuntaisesti ja annat sen kuivua.